Toinen erä, naiset 4x100 metriä liikkeelle. Jarana 4, Jasmin Sola, Suomen tilaston 3. Naisten satasella kiihdyttää parhaiten. Ja HJK-vaihto myöskin jouheva, tuollainen varma jouheva vaihto. Ja HJK on Heidi Vainionpää. Vie tuota toista osuutta ja kolmelle osuudelle lähtee sitten Cecilia Sandell. Näin mennään tuota kolmatta osuutta Cecilia Sandell HJK:lta, Sanna Erkinheimo, HJK-ankkuri. Näin rana 4 punapaitaa tulee kärjessä ja sitten rataa 5 Jyväskylän kenttäurheilija Greta Aaltonen. Tulee myöskin hyvin viime vuoden mestari, haastaa HJK. Näin varmuudella jatkoon HJK ja Jyväskylä ja sitten radan 3 kenttäurheilija 58 menee aika vertailuun. Eli Helsingfors IFK ja Jyväskylän kenttäurheilijat nähdään varmuudella finaalissa, ellei mitään vaihtorikkoja ole sattunut.